Tervetuloa kaikki kotikatselijat. Ollaan Turussa, Turun konservatoriolla Siikyn salissa ja lauteilla on Turku Jazz Orchestra ja Juki Välipakka. Me päästetään teidät kurkistamaan meidän ensi perjantaisen konsertin harjoituksiin ja nyt tässä semmoisen 15-20 minuuttia saatte katsella vähän meidän valmistautumista tulevaan. Ja oikeastaan mä en teille tämän kummemmin spiikkaa tässä enää, me keskitytään tähän meidän hommaan ja te voitte siellä ottaa mukava asennon ja popcornit esiin. Nauttikaa! Okei, mennään ihan nimestä asti alusta. Ois lähtee, nyt äiti janoisten. Olen tähteen ja viime lasillisten. Säli katsellaan, mamma hiljentää. Häntä kaipaamaan sun paikan, portsaritkin jää. Julkaajan, sä lailla lohduttajan. Nostan maajan, sä olit siellä. Joku teistä siellä kotikatsomussa ei ole vielä tullut huomenneeksi, niin Juki laulaa näitä suomeksi. Se on tässä prokkiksessa yksi tällainen erityispiirre nyt, että yleensähän tätä musiikkia kuullaan englanniksi laulettuna, mutta Mikko Koivusalo on tehnyt erinomaiset suomennokset näihin, ja tässä on tämmöinen hauska 30-luvun Suomi-viba samalla. Suomen kieli aiheuttaa sitten vähän tämmöisiä omia haasteita, miten tätä esitetään. Ja ja 45. Vaikka jouta, kun nyt lopulta, ei se meille oo sen helpompaa. Noista niskintaa, lähe kaipaamaan. Toisi läppäs kuului kulman tapakkaan. Joo, lankeaa. Maailma läppäs
tanssin valitsen, en mä me bileisiin, enkä yöelämään. Läsnäolosi puuttuu, on kotikissa nykyään. Kapakkaan astu en, susta vaan kysellään. Siihen juttelut juttuu, on kotikissa nykyään. Uskaltaudun mä sun ovesta, vaan muistosi sun, kun pitäis unohtaa. Treffi kutsuja saa, vaan en lämpenekään. Mieleni muuttuu, on kotikissa nykyään. Sanotaan kotikatsomoihin, että seuraavaksi teidän pitäisi mennä lippukauppaan ostamaan liput, että kuulette loput. Eli konsertti on siis tämän viikon perjantaina Turussa, Logomossa. Se alkaa kello 19. Sinne on todella edulliset liput. Sinne mahtuu vielä. Sinne on myyty vain 250 lippua, että sinne vielä vähän mahtuu mukaan. Eli nyt pistätte sen läppärin tai tabletin kiinni. Tai sitten jos ostatte sen lipun siltä tabletilta läppäriltä, niin sitten suljette tämän ikkunan, missä tämä striimi on päällä, ja sitten menette suoraan sinne lippukauppaan, ja siellä näette Jukin ja Turkun Jazz Orkestran, ja näette myös erinomaisen Panu Savolainen trion, joka esittää Toivo Kärin musiikkia. Tässä konsertissahan on semmoinen juju, että ensin Panu esittää trioineen Toivo Kärjen musiikkia, ja sitten me esitetään tämä heti perään, ja Duke Ellington oli yksi Toivo Kärjen suurista sankareista. Tähän liittyy semmoinen tarina ja linkki, joten te kuulette tavallaan semmoisen hauskan suomalais-amerikkalaisen koosteen tässä illan aikana. Mutta kiva, kun olitte kanssamme. Toivottavasti popcornit maistui, ja nähdään seuraavan kerran, kun taas striimataan Turku Jazz Orkestraa nettiin. Terves! Okei, nyt me pidetään tauko. Sitten tullaan tauolta, me laitetaan nuotit järjestykseen, soitetaan koko pläjäys läpi.